Kunnioitetut sotien veteraanit ja kotirintamanaiset, herra kaupunginjohtaja, herra kenraali, arvoisa juhlayleisö. On kunnia saada tuoda valtioneuvoston tervehdys tähän suuren jääkärinvärväyksen 100-vuotismuistoseminaariin. Kuten kaupunginjohtaja Lumiokin edellä totesi, mikä olisi osuvampi paikka tämän seminaarin järjestämiselle kuin Kauhavan Alahärä. Olihan lähes puolet jääkäreistä lähtöisi Pohjanmaalta ja kaikista Etelä-Pohjanmaan pitäjistä juuri Alahärmästä lähtiöitä oli lukumääräisesti eniten. Jääkäreitä ja jääkärivärävereitä, kuten ihmisiä aina, oli joka lähtöön, eikä heitä kaikkia suinkaan noin vain yksilöinä kannata nostaa jalustalle. Kokonaisuutena jääkäriliike kuitenkin muodostaa harvinaisen kiehtovan sankaritarinan myös maailmanhistoriallisessa mittakaavassa. Tarinan, jota me suomalaiset olemme syystäkin hellineet. Hyvä juhlaväki, runsaan 2 vuoden kuluttua juhlistamme Suomen 100-vuotista taivalta itsenäisenä valtiona. Vaikka ensimmäinen maailmansota ja Venäjän vallankumoukset edesauttoivat itsenäisyyspyrkimyksissä, ei vapaus tullut vaiotta. Vapauden eteen oli tehtävä työtä ja vapauden eteen oli taisteltava. Jääkärit muodostivat sen maamme valtiollisen vapauden etujoukon, joka nousi taisteluun itsenäisen Suomen luomiseksi ennen muita ja muita rohkeammin. Siksi me olemme täällä tänään muistamassa jääkäreitä ja jääkäriliikettä. Matti Lauerma on ikivihreässä jääkärihistoriassaan kuvannut vapaussodan ja heimosotien aikaisia jääkärijohtajia, esitaistelijoita, jotka viis veisasivat sodasta sarjana taktillisia taidonnäytteitä. Nämä luontaiset johtajat johtivat joukkoaan vapaus- ja heimosodissa edestä ja hakivat suoraviivaisesti voittoa, koska joukkojen koulutustaso Suomen armeijan ammusharrastuksessa oli parhaimmillaankin heikko. Ratkaisevia tekijöitä olivat tilanteen hallinta, lannistumaton tarmo, kovuus niin vihollista kuin tarpeen vaatiessa myös omiakin kohtaan, piittaamattomuus omasta kohtalosta ja sellainen hyökkäyshenki, joka veti omat mukaan ja vastustajan vatsan veteläksi. Vapaussodassa ja vielä myöhemmin talvi- ja jatkosodissa jääkärit muodostivat itsenäisyystaistelun kovan ytimen. Hyvät kuulijat, jääkäreiden taustoja tutkiva huomaa, että kyseessä ei ollut taustoltaan mikään yhtenäinen joukko. Jääkäreiksi värvättiin miehiä eri ammateista ja yhteiskunnan kaikista eri kerroksista. Lopulta jääkäreitä oli kaikista Suomen maakunnista, jokaisesta sen aikaisesta puolueesta ja molemmista kieliryhmistä. Edustettuna oli yhteiskunnan koko kirjo. Yhteisenä nimittäjänä oli tahto elää vapaassa itsenäisessä isänmaassa. Joukon moninaisuus oli yksi sen vahvuuksista. Kansan parista lähtöisin olevat jääkärit kykenivät lunastamaan vastaavalaisista oloista lähtöisin olleiden sotilaiden luottamuksen. Jääkärit eivät nostaneet itseään jalustalle, vaan saamansa koulutuksen ja maailmansodan Saksan itärintamalla saamansa sotakokemuksen turvin johtivat tasavertaisista oloista tulleet sotilaat läpi vaikeiden aikojen. Vielä tänäkin päivänä maanpuolustuksemme nojaa jääkärien meille jättämään perintöön. Suomessa tosin toisin kuin useimmissa muissa Euroopan maissa puolustusratkaisu perustuu yleiseen asevelvollisuuteen. Varusmiespalvelukseen kutsutaan koko palveluskelpoinen ikäluokka yhteiskunnalliseen asemaan, ammattiin tai poliittiseen suuntautumiseen katsomatta. Sen lisäksi, että yleinen asevelvollisuus on kustannustehokas ja käytännössä ainoa tapa koota Suomen kokoisen maan puolustamiseen tarvittava reservi, on asevelvollisuudessa myös muita etuja ammattiarmeijoihin verrattuna. Asevelvollisuuden kautta isänmaan palvelukseen saadaan valjastettua koko miespuolinen väestö, mukaan lukien kaikkein parhaat yksilöt. Tänä päivänä oman lisänsä tähän kokonaisuuteen tuovat myös vapaaehtoisina palvelukseen astuvat naiset. Reservissä asevelvollisille karttuu monipuolista siviiliosaamista, josta sodan ajan joukko voi hyötyä. Asevelvollisena saatu sotilaskoulutus yhdistettynä siviilissä opittuihin taitoihin ja hankittuun elämänkokemukseen on yhdistelmä, jonka ansiosta suomalainen reserviläinen kestää vertailun minkä tahansa maan ammattisotilaiden kanssa.
Tämä on jo moneen kertaan nähty eri kriisinhallintaoperaatiossa, joihin olemme vuosikymmenten varrella osallistuneet. Tärkein asevelvollisuutta puoltava tekijä on kuitenkin sen merkitys maanpuolustustahdon luojana ja ylläpitäjänä. Jos jotain kannattaa ja jos jotain voimme jääkäreiltä oppia, niin sen, että tahdolla on valtava merkitys unelmien täyttymiselle. Suuret teot ja suuret saavutukset ovat mahdollisia vain, jos on riittävän kova tahto. Hyvät kuulijat, Suomessa maanpuolustustahto on ollut perinteisesti korkea ja maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan viimeisimmän mielipidemittauksen mukaan suuntaan jopa voimistumaan päin. Syitä tähän on monia, alkaen geopolitiikasta ja viimeaikaisesta turvallisuuskehityksestä. Tässä yhteydessä haluan vielä nostaa esiin kolme asiaa, joilla on vaikutusta maanpuolustustahtoon. Ensimmäinen näistä on juuri asevelvollisuuteen perustuva puolustusjärjestelmämme. Varusmiespalvelus kokoaa yhteen ikäluokan kerralla. Samassa rivissä seisovat opiskelija duunari, kaupunkilainen ja maakuntien mies, pitkä ja pätkä, mies ja nainen. Yhteinen palvelus ja sitä kautta yhteiset kokemukset sitovat joukon yhteen. Syntyy yhteenkuuluvuuden tunne. Näin maanpuolustus muodostuu kaikkien yhteiseksi asiaksi, eikä joksikin, jonka voi ulkoistaa muiden hoidettavaksi. Asevelvollisuudella on kansakokonaisuutta rakentava ja maanpuolustustahtoa kohottava vaikutus. Ja maahanmuuttajille varusmiespalvelus on parasta kotouttamista. Toinen asia on puolustusvoimien toimintakyvystä huolehtiminen. Taloudellisesti vaikeinakin aikoina meidän on turvattava puolustusvoimillemme sellaiset resurssit, että materiaalinen suorituskyky ja päivittäinen toiminta kyetään ylläpitämään uskottavalla tasolla. Uskottava kyky lisää myös tahtoa taistella oman maan vapauden puolesta, jos joskus sellaiseen tilanteeseen joutuisimme. Kolmas asia, jonka haluan nostaa esille, on historian merkitys. Olen itsekin taustaltani historian tutkija, olen myös Etelä-Pohjanmaan jääkärihistoriakin selvittänyt. Menneiden ikäpolvien sankaritarinoilla on suuri merkitys kansakunnan henkiseen valmiuteen kohdata uusia haasteita ja tehdä oman aikansa sankaritekoja. Viime vuosina on usein viitattu talvisodan henkeen ja jatkosodan torjuntavoittoihin. Jääkäriliike ja jääkärihenki ovat yleisessä keskustelussa olleet vähemmän esillä. Siksi on hienoa, että näin jääkäriliikkeen 100-vuotismuistoa vietettäessä myös jääkärien ansiot saavat ansaitsemansa huomiota. Haluankin kiittää kaikkia tämän seminaarin järjestäjiä, esitelmöitsijöitä ja läsnäolijoita panoksestanne jääkärihistorian eteenpäin viemiseksi. Hyvät kuulijat, yksi luku jääkärihistoriassa päättyi, kun viimeinen jääkärikenraali Väinö Valve kuoli maaliskuussa 1995. Se, että hänet saatettiin haudan lepoon valtiollisin kunnianosoituksin, oli valtiovallalta kunnianosoitus niin viimeisen jääkärin kuin myös koko jääkäriliikkeen elämäntyölle. Siunauspäivänä Helsingin Sanomat kirjoitti osuvasti pääkirjoituksessa. Kun jääkäripataljona 27. viimeinen jääkäri on kuollut, kansakunta on valmis myöntämään, että jääkärit muodostivat kansallisen itsenäisyystaistelumme ytimen sisällissodassa ja toisen maailmansodan aikana ja heidän saavutuksiaan voi verrata mihin tahansa menestyneen vapautusarmeijan työhön. Jääkäriliikkeen perintö on selväsanainen. Luottamus Suomen tulevaisuuteen itsenäisenä ja vapaana valtiona, horjumaton usko tämän asian oikeutukseen silloinkin, kun kaikki näyttää toivottomalta, sekä tahto ja uskallus taistella näiden päämäärien puolesta. Tämä on kestävä kivijalka tänäänkin. Arvoisat sotiemme veteraanit, hyvä juhlayleisö. Vaikka jääkäreitä ei enää ole, heidän sankaritarinansa elää. Siitä meille muistuttaa itsenäinen, vapaa isänmaa. Toivotan antoisaa jääkäriseminaaria.